Hyvää palmusunnuntain aamua. Aurinko paistaa. Yksi pykälä on viivan alapuolella. Lämpötila. Sininen taivas ja... Joo. Mimmi Liika hoki tämän noin, että me selvitään tästä, mutta ei me selvitä. Me ollaan kaikki samassa veneessä. Sen takia tulla Isojärven takanakin pomo sitten ei käytä naamamaskia ollenkaan. Se tajuaa, että nyt on peli pelattu. Mitä sinä peleilee enää, antaa palaa vaan. Sitten tulla Itä-Suomessa, sitaateissa sanottuna, niin siellä on pomon ilme on kyllä niin surkea, että se ei ole terve enää sekään. Pelottaa tietysti kauheasti. Joo. Tämähän on kaikki ollut odotettavissa. Juuri luvin tuolta lehdistä, että on vähän niin kuin viitteitä, että se on karannut tuo virus siellä. Siellä tuolla Kiinan laboratorioissa, Wuhanissa. Sitähän minä olen yrittänyt tolkuttaa eri instansseille, mutta ei ne perkele minua usko. Tämmöisellä tavallinen tallaaja, niin eihän minua uskota. Joo, kuten sanottu, niin me ollaan samassa veneessä nyt sitten koko porukka ja seilaamme kohti tuntematonta määränpäätä. Mutta siihen pistetään nyt tähän loppuun sitten Karvosen Viljon Kantelen musiikkia. Sopiiko näin? Joo. No, koittakää nyt pärjätä vaikka huonomminkin. Että valtakunnassa on kaikesta huolimatta hyvin kaikki. Joo. No niin, lähdetäänpäs kuuntelemaan. No niin, heippa.